No sulla on kyllä uusi hieno pyörä, tuolla kun lähdetään lenkille. Katsotaanko sun pyörää, että siinä on kaikki kohdalla ennen kuin lähdetään yhdessä lenkille. Tärkeintä on tarkistaa rengaspaineet, että renkaisimeen pitää lisätä vähän ilmaa. Katsotaan, että jarrut toimii etujarru kohdalla. Pyöräilijän tärkein asia on olla kypärä päässä ja vähän ohkaisempi pipo. Hirveän usein niin kypärän nauha on aivan liian löysällä, että jos kaatumistilanne tapahtuu, niin helposti kypärä voi päästä lähteä irti, eli se on aika tärkeä tekijä. No niin, mä autan sut vauhtiin, niin pistät jalat polkimille, mä pidän sua pystyssä ja nyt lähdet polkeen vaan. Rohkeasti vaan, oi. Hyvä, hienosti. Sähän ajat kovaa. Sellaista pyöräilyä, mistä lapsi tykkää, ettei heti ota liian kovia haasteita, että ajetaan seuraavana viikonloppuna 50 kilometrin päähän mökille tai vastaavaa. Että sellaista, mistä lapsi tykkää, leikin omasta. Topi, sä voit vähän hiljentää vauhtia, me voidaan kierrellä vaikka noita puita. Aja sillä kahdeksikkoon. Pitäisi kehittää sellaisia leikinomaisia tehtäviä, että pyrkii ajaa jotain valkoista viivaa pitkin tai kahdeksikkoa. Ja puitten kiertoa, kivien kiertoa ja vähän epätasaisella alustalla ajoa. Sitä kautta tulee se pyörän hallinta tutuksi. Me voitaisiin harjoitella, jos me pystyisimme ajaa kahdeksikkoa näiden puitten ympäri. Sopivalla etäisyydellä kierretään aina toi puu. Et päästään hyvin aina ympäri. Mitä kovemman vauhdin saat, niin sen paremmin pysyt pystyssä. Oikein hyvä. Ja nyt sä voit harjoitella sitä vähän isompaa kahdeksikkoa niiden puitten ympäri. Oikein hyvin. Nyt on Topi mennyt oikein kivasti. Ollaan harjoiteltu pujottelu. Ja nyt tällainen lopputehtävä olisi sellainen haastava, että tuossa olisi aika haastava ylämäki, niin siinä vaiheessa, kun sä enää pääsee eteenpäin, niin laita jalka maahan, ettei vaan kaadu pyörän kanssa. Oikein hyvin menee. Pidä vaan tasainen rytmi. Ja siinä vaiheessa, kun tuntuu, että ei ylemmäs pääse, niin hyvissä ajoin laita jalka maahan, ettei vaan kaadu. No niin, tasasti vaan. No niin, hyvä. Hienosti. No ei tän kivempaa kesäliikkumismuoto olekaan kuin tää pyöräily, että näkee lapsi kivasti lähiseutuun ja saa nauttia luonnosta. No niin, se Topi meni oikein hienosti tuo ylämäki. Mut tiedätkö, mikä on aina ylämäen jälkeen? Alamäki. Kyllä. Niin nyt sitten lähdetään harjoittelemaan alamäkeen. Eli käytetään varovasti jarruja, ettei vauhdista tule liian kova. Noin, hienosti menee. Aina vähän otat vauhtia pois ja lasket. Hienosti. Sinne oikealle vaan. Hienosti. Noin.